Hola, señorias, señoritas. Täällä sitä ollaan taas aamulla ja töihin lähdössä. Aurinko paistaa hienosti ja näin poispäin. Lärvi alkaa olla aika. Tässä nyt vähän lisättiin vielä kaloreita ja tai kaloreita, siis lisättiin syömistä, ja mitään kaloreita laske. Lisättiin syömistä vielä ja tosiaan niin on aika turpea olo. Aamupaino on se on isoin mitä on tähän mennessä ollut varmaankaan ikinä. 109,4 oli tänä aamupaino. Kun ottaa huomioon, että se eilen oli vielä 106 ja risat, niin ihan jees. Eilen tehtiin jalkoja meijerillä. Todella hyvä prässi, otti vähän eri lailla ja ehkä tuli vähän liikaa löysäiltyä siinä, kun tuli vähän kommentteja. Jukka oli katsomassa siinä. Ei tullut tehty ihan sitä kaikkea mitä piti, mutta kyllä noin silti kipeäksi tuli noin jalat. Taas yö tosiaan meni valvoessa. Menin tuossa about 10 nukkuun ja 2 aikaa nousin ylös ja sen jälkeen sitten koitin vähän hieroa ja koitin venyttää ja koitin nukkua, mutta ei oikein tuntunut auttavan. Joten ehkä siinäkin syytä, että Lärvi on vähän turvoksissa. Tänään olisi vuorossa olat. Kierron toinen treeni lähtee tänään. On niinku nukkumattomat yöt, kyllä ne syö vähän miestä, täytyy myöntää. On vähän väsynyt oloja. Ja suoraan sanoen, näitä huonoja öitä on ollut jo, mä en enää muista. Mä lopetin laskemisen tuossa 9 jälkeen. Niitä on ollut tosi paljon. Ja joskus, sanotaan parempi yö on sellainen, että saa tosiaan yhtäjaksoisesti nukuttua 4 tuntia, niin kuin plus 4 tuntia. Et se on niin kuin hyvä yö. Mut sit enemmänkin on näitä tosiaan sellaisia yöitä, että nukutaan 2 tuntia. Valvotaan 2-3 tuntia, nukutaan 2 tuntia. Näillä nyt mennään. Koitetaan nyt sitten vielä tuohon kultsaan asti treenata tälleen alulle kovalla tahdilla. Tosi paljon tosiaan tullut ruokailuista kysymyksiä. Treeneistäkin. Ruokailu tosiaan on hyvin sattumavaraista. Mä syön melkein mitä mä haluun. Ja mä syön oikeastaan niin kuin silleen, että mulle ei nälkä tule missään vaiheessa. Eli mä syön vaan, mä en syö kellonkaan mukaan, mutta jotain mä laitan suuhun niin aina kun mulla on mahdollisuus. Et oli se sit valkoista leipää, karkkia, rusinoita, jogurttia, broileria, makaronilaatikkoa. Ihan sama, mutta niin kuin jotain tosiaan vaan. Aina kun vaan tavallaan on mahdollisuus siihen, niin mä yritän jotain tonne ääntä kohti työntää. Eilinen iltapala oli tosiaan, mä tulin treeniltä, niin 450 grammaa irtokarkkeja, Grandiosan kiviuunipizza ja proteiinisheikki. Ihan tollanen kevyt iltapala. Päivällä taisi mennä 450 grammaa broileria, perunasosen laatikko. En tiedä kuinka paljon meni irtokarkkeja, mutta jonkun verran. Ja sitten proteiinisheikkejä. On tää kurjaa. No mut anyway,
Vitsi, mä sanon, kyllä ukko alkaa näyttää rasittuneen, mutta täytyy myöntää kauheat nasolit siellä sun täällä. Ja värvi alkaa turpoa tästä niinku purulihaksista alaspäin, tulee sellainen päärynän muotoinen pää. Kun pureskelee paljon, niin menee pumppiin noi leukalihatkin, niin nekin alkaa nähtävästi kasvamaan. Ei hyvä. No mutta, tänään tosiaan olat. Katsotaan, jos tosiaan nyt tässä saatais tuota aamupainoa hilattua ylöspäin. Ylöspäin tavalla tai toisella. Ja tota, pidettäessä suurin piirtein sama kirjaus tässä kuitenkin koko ajan sinne kultsaan asti. Ja katsotaan, mitä on saatu aikaiseksi. Näyttäisi siltä tosiaan, että kultsalle tulee käymään. Lauantai on se päivä, mihin liput ajattelin ostaa. Ja tota, muutenkin varmaan hengailla siellä nyt sitten jonkun aikaa. Moikkailla tuttuja ja tuntemattomia. Tulkaa ihmiset moikkaa tosiaan, jos tunnitte sen tarpeelliseksi. Ihan mielelläni ihmisten kanssa höpisen. Ja näin poispäin. Treeneistä niin on jonkun verran myöskin tullut kysymyksiä, miten treenaan ja miten teen mitäkin. Sekin on aika niin kuin silleen sattumanvaraista, että ei mulla ei ole mitään ohjelmaa. Mä en oikein usko mihinkään ohjelmiin. Mulla on tiettyjä hyviä liikkeitä, mitä mä suosin. Ja mulla on niin kuin sellainen perusrunko päässäni olemassa, mutta kyllä mä hyvin usein sovellan sitten siinä kaikennäköistä muutakin sitten mukaan, varsinkin treenin loppupuolella, että mutta olisi tosi kyllä fantsu saada niin kuin koko kierto, treenikierto tota niin, kuvatuksi teille ihan silleen niin kuin leikkaamattomana. Silleen, että tosiaan niin kun kamera käy koko treenin ajan, siinä joku kuvaa, siinä ympärillä pyörii kameran kanssa ja itse vaan keskityn olennaiseen. Ja siinä sitten voisi mielipiteitä ja fiiliksiä sitten höpistä sen treenin jälkeen. Koko kierto olisi tosi makea saada tota ylös tollanen. Nykyään olkareenikin on sellainen, että siinä helposti menee yli puolitoista tuntia, useimmiten melkein 2 tuntia. Eilen meni jalkatreenissä melkein 2 tuntia. On tää kyllä aika erilaista reeniä kuin tosiaan mikään voimailureeni, missä on, mihin on tottunut. Ja musta tuntuu, että edelleenkin keho on vielä kummissa, että mitä vittua sä haluat teet. Että sä rikot itseäsi koko ajan ja mä joudun parantelemaan. Mutta se on tätä. Olkaa ihmiset kuulolla, tässä oli tän aamun mielipiteet ja fiilikset. Aurinko paistaa, kohta käydään kaivamassa kesäautoja naftaliinista. Mulla on tuolle omalle Nissanille, niin mulla on aika säätöön 30. päivä. Katsotaan, mitäs se penkki siellä sitten sanoisi. Ja toi Bemari, niin siinä olisi vähän sähkötöitä ensin ja sitten pitäisi tehdä lasikuidusta konepelti. Nykyinen konepelti on tehty ihan tota pellistä, mutta se painaa niin paljon, että siitä pitäisi hankkiutua eroon. Kaikennäköistä muutakin kivaa on tuossa työlistalla. Meillä on just rakentamassa tonne uusi maalausuuni, sen takia aika hiljasta on tuossa työrintamalla tosi vaikea tehdä duunia siinä silleen jouhevasti, kun siinä se on lähinnä kuin räjähtänyt tuo työtila tällä hetkellä, koska se tosiaan rakennetaan. Hei, mutta se tästä kaikesta ja kaikki tästä. Goodbye.